päivää kaikille kansallisuudesta ja ihonväristä riippumatta. Kyllä. Ohjelman nimi on Lampelointia ja perusteema meidän podcastissa on se, että minä olen vuonna 1976 syntynyt mies ja tyttäreni on vuonna 2002 syntynyt nainen. Me puhutaan kaikesta maan ja taivaan välillä, mutta lähinnä myös herkutellaan sillä idealla, että meidän maailmat on todella erilaisia. Tervetuloa, Jada. Kiitos, kiitos. Hyvä alkuspiikki. Ja joo, tämmönen idea tuli ilmoille. Maanantaina nähtiin ja nyt on torstai ja aloitettiin. Käytiin heti hommiin niin sanotusti. Niin, aivan. Se on meille tyypillistä. Keksitään jotain ja heti alkaa. Haluatko sä kertoa vähän enemmän itsestäsi? Mä mieluummin eka kysyn ensin, että kysytään toisiltamme. Se on paljon mukavampaa. Niin. Okay. Kerrohan Jada itsestäsi, että kuka olet ja mitä teet? Mä just sanon, että tää on kysymys, mitä mä inhoon. Inhoon tätä kysymystä. Mä luulen, että kuitenkin kuulija varmaan niin haluaisi tietää. Joo, mutta se ei silti poista. Mä en kerro, kuka mä oon. No eikö tää voisi olla semmonen kasvoton? No ei. Joo, mä oon tosiaan 20-vuotias nainen Helsingistä. Mä opiskelen valtiotieteellisessä sosiaalialaa ja asun Vallilassa. Joten meidän piti aluksi olla Idän Kardashians. Idän Kardashians oikeesti. Mut sen takia mä aluksi olin silleen, että okei, et me ei olla ihan, me puuttuu kaikki melkein mitä Kardashianilla on. Ja ees se Itä ei tällä hetkellä päde koskaan. Enkä mä oon mitään sukupuolta vaihtanut tässä. Niin. No missä sitä tietää, jos sä otat uutta aluevalloitusta vielä? Meinaat sä. No noina päivinä. Okei, mikä saa sut tekee sit tavallaan, mikä toi sut, koska tyttäreni siis tuli ehdottamaan mulle, että tehdäänpäs nyt podcasti, niin mikä sai sut tekee, mikä on se moottori, millä me kuljetaan? Mähän puhuin sulle joskus 5 vuotta takaperin siitä, että mä haluaisin olla radiojuontaja, joo. Ja sitten mä puhuin itse asiassa Mikonkaa. Kerro kuka on Mikko? Pyhimys Mikko Kuoppala, vanha ystävämme. Kyllä. Ja puhuin hänen kanssaan ja mä sanoin, että mulla on semmonen pieni, ehkä voiko sanoa kriisi, että mun tekisi mieli tehdä jotain luovaa ja jotain uutta, missä mä pääsen ehkä toteuttaa itteni jollain tavalla. Ja sit mä mietin, että laulu on pois pelistä, räppi on pois pelistä, kaikki tämmöistä, että mulla ei ole tällaista mitään, mua ei ole siunattu tällaisella lahjakkuuksella. Mut sähän oot tosi taitava valokuvaaja. Niin, ihan ok, mutta nykyäänkin mä en ehkä niin, mä en jotenkin, se on jotenkin semmoista, että se ei oikein nyt lähe. Kastania, se mun sisko Kastania, niin on paljon parempi sellaisessakin, niin sit kun sä tiedät jo, että se ei ole sun niin kuin, minne kaikki sun taito on kytketty, niin sä et halua lähteä jotenkin tekemään sitä. Mut mähän on aika hyvä puhua. Musta on sanottu, että munkaan argumentointi on, se on tilanne, mihin hirveän moni ei halua joutua. Voi kuule muru, tule vain. Tule kätteni iloksi. Mä oon oppinut parhaimmalta. Mä oon joutunut. Meillä oli tässä eka, me nauhoitetaan nyt tämmöisellä ihan niin kuin Matti Sareen, arvokuljetusryöstäjä, ja Matti Sareenin nauhuri, millä mies nauhoitti ensimmäisen kirjansa vankilassa, niin hän antoi mulle ja jäi perinnöksi, koska mies valitettavasti menehtyi tuossa itsenäisyyspäivänä vuonna 2022. Ikävä on kova, mutta mulla on perintönä tämmönen Matti Sareenin nauhuri, niin me käytetään tätä tekemään sit tätä ohjelmaa. Ja terveisiä Matille sinne jonnekin. Joo, siis meillä oli tästä jo pikku vääntö, mutta Kalle sai puhutettua mut tällaiseen old school -menetelmiin, että ja kyllä tässä on fiilistä, en mä sitä, tässä on. Niin, ja mä sanon edelleen, että äänenlaatu
ei ole niin merkityksellinen kuin sisältö. Tässä voi olla ihan hyvä, että äänenlaatu on huono, se voi palvella. Jos sanoo jotain, niin siihen tulee joku. Joo, ja tokihan me kehitetään. Mehän kehitetään jatkuvasti, että jos tää lähtee. Ai niin, by the way, mä heitän nyt vaan pienet promot tähän, että Julma, Henri ja ystävät on Suomen musapodcastien ykkönen ja minä siis olen ei, se ystävä. Ei tuu tänne mainostaa, tää on kilpailija. Julma, Henri varmaan julkaisee tänne. Kiitos. Pistetään ehdottomasti shoutout Julma, Henrille. Ei, mä kuuntelin itse asiassa teit ennen kuin mä tulin tänne. Miltä se vaikutti? Hyvältä oli... Silleen raskas aihe, kun te puhuitte rasismista ja just persuista, politiikasta. Mielenkiintoinen, mutta just semmonen, just raskas. Tarmaiseva. Se on. Ja sitä vastaan täytyy taistella kaikin vitun keinoin. Mm. Ei tässä maassa oikeesti. Ihan sama kuinka rasisti olet, mutta ei tässä maassa tarvitse yhdenkään henkilön pelätä, että mut ammutaan metroon. Mm. This is fucking Finland. Jep. Ja me mutta tää nyt oli vaan se viime aihe, mutta siis mä olen vahvasti tätä mieltä. Mm. Et niinku, et sosioekonominen asema ja eri kulttuurit, ne saattaa muodostaa haasteita, mutta se keino ei ole se, että ministeritason ihminen sanoo, että jumalauta, ammutaan se tonne metroon. Mä en pysty lukemaan niinku, niin, tai sille tulee semmoinen surrealistinen olo, että on ajatellut, että et eihän kukaan sanoisi noin tai ajattelisi noin, että sitä on pitänyt niin utopistisena. Mutta nyt se on niin... Utopia on muuten ihannetila. Toi ei ole utopia, se on dystopinen. Dystopinen. No sitten... Niin mitä? Apua, ei me voida käyttää tolla, missä mä sanoin, että mä oon pitänyt sitä utopia. Me ollaan ihmisiä, me tehdään virheet, me opitaan koko ajan. Ei niitä pidä pelätä. Ei virheet pidä pelätä. Dystopiana. Niin. Joo. No mä luulen itse, että tää nyt on vaan mun nöyrä mielipide kouluttamattomana itä-helsinkiläisenä, mutta mun mielipide tosta on se, että meidän koko kansan, siis aina kun sosioekonominen asema laskee, niin juuri rasismi herää jostain syystä. Kuvitellaan, että nämä ihmiset niin kuin vievät minulta jotain. Mm. Minä teen tai minä joudun venyttämään vyötä sen takia. Eli rasismi nousee ja mä taas väitän muuhun niin, että tää ei ole vahinko. Eikä tää ole mikään persujen peli, tää on kokoomuksen peli nyt tällä hetkellä. Se on Suomen suurin puolue. Ne on työntänyt sinne, kun se on hallituksen suurin puolue. Ne on työntänyt sinne kaiken näköistä siistiä ja nyt meidän pitäisi vaan katsoa uutisista, että mitä kokoomus on päättänyt koko tämän kohun aikana. No. Mähän puhuttiin just tästä sunkaan maanantainakin, sivuttiin aihetta ja sitten mä sanoin, että mä oon tehnyt tämän statementin ja me ollaan tästä, tai aika moni on varmasti samaa mieltä, että ihan mikä tahansa ääriajattelu tai ääritoiminta ei ole koskaan. Mä en usko, että mikään on hyvä, jos te tekee liikaa. Fundamentalistit tekee pahimmat asiat planeetalla, se nyt on vaan... historiallinen tosiasia, ei sit päästä yhtään mihinkään. Mutta siirrytäänpäs tästä hirveän syväluotaavasta ja kahlaamisesta veke jonnekin vähän miellyttävämpiin aiheisiin. Niin harrastatko mitään tällä hetkellä? No me ollaan nyt tennistä alettu pelaamaan poikaystävän kanssa. Ja... Vävypoika. Vävypoika, kyllä. Ja... Kyllä mä oon alkanut lukea aika paljon. Just Mies, joka luuli vaimoaan hatuksi, oli viimeisin. Ja mä lähetin itse asiassa just kaverille sen kirjan suosituksena. Se on hyvä kirja, kannattaa lukea. Mm. Mitä se koskee? Se on tämmönen, kertoo potilaskertomuksia. Neurologian tohtori kertoo, kun sillä on tullut erilaisia asiakkaita, joilla on erilaisia neurologisia sairauksia. Ja... Niin, kertoo tarinoita siitä. On mielenkiintoista. Niin, että se ei ole fiktio kuitenkaan? Ei. Okei. Joo, mäkin, mä nyt sattuneesta syystä luen, olen kirjailija ammatiltani, niin sattuneesta syystä tulee luettua asia tai toinen. Niin luun just ton Jari Tervon Myyrän, mikä
ja katso aasinsilta, miten mä teen tämän. Eli Jari Tervon Myyrä-kirja kertoo epäilyksen, että Urho Kekkonen, Suomen presidentti pitkältä ajalta, olisi ollut KGB:n agentti. Niin siinä oli paljon mielenkiintoisia näkökulmia, mutta sori Tervo, jos kuuntelet tämän, mutta pistä se kerronta johonkin kondikseen, niin mä jaksaisin lukea paremmin. Siinä kesti kauan lukea, kun mä katsoin, että jaksaks mä lukea. Mutta kyllä mä jaksoin, mä luin sen, mutta erittäin, siinä oli hienoja näkökulmia siinä kirjassa, mutta sitten itse proosana, mitä kirja edusti, niin se ei ollut sitten ehkä ihan mun laatuvaatimusten tasolla. Mutta sähän oot palautemiehiä, sä sanoit, että sä aiot antaa mullekin sitten, kun mä teen jotain, niin sä sanot, että sä annat sitten palautetta. Mä sanoin, että mä tiedän sen. Eikö se ole isän tehtävä? On, ja se on hyvä juttu. Mun mielestä sähän sanoit, että joku oli sanonut, että sä oot aidoin ihminen, kenet sieltä. Niin sä oot kyllä aito, että sen mä voin sanoa, että täältä ei kyllä saa mitään säälipisteitä tai muutakaan. Täältä ei kannata niitä tulla hakemaan. Täältä lähdetään vaan parhaana pois. Joo, tää on kunno. Niin kun, mä en tiedä, sä luit sen Pyhimyksen kirjaan. Joo. Niin siinähän se sanoi, että tai lukee, että Kale ilmasi sen, että mua pitää vähän koulia vähän ennen kuin voidaan alkaa tekemään mitään. Niin. Voi kuule, kun me Pyhimyksen kanssa vedettiin Suomi ympäri saatana pari kertaa, niin kyllä siinä koulittiin mies. Se oli ihan hirveetä menoa. Mä sanoin, siinä niin kehtaa tässä julkisesti, enkä varsinkaan tyttärelle, niin kertoa ihan kaikkea. Mutta joo, voin sanoa, että se oli jännää. Tänään ei heitetä ketään rekan alla. Ei heitetä rekan alla. Tänäänkään. Mut mä just mietin sitä yksi päivä, kun me puhuttiin Veikan kanssa, että minne me muutetaan. Ja sitten se oli se, että Herttoniemme me ei muuteta. Että te olette luonut sinne oman kommuunin. Kun me oltiin, mä yritin myydä sille sitä konseptia, että me muutetaan Herttoniemen rantaan. Ja sitten me istuttiin syömään ja oli semmonen lasinen terassi. Eka sit tulee täti, vilkutus, setä, vilkutus, mummo, vilkutus, Jessica ja Kassu, vilkutus, jotka on siis mun parhaita kavereita. Sen jälkeen Veikka sanoi, että me ei muuteta tänne. Niin, liian tuttu. Liian tuttua, mutta sä voit varmaan ostaa sen, että Herttoniemestä on tullut semmonen, sinne on luotu kommuuni. Joo, joo, vähän niin kuin Rudolfin biisi Herttoniemestä ikuisuuteen. Mitäs haluaisit sä nyt kertoa? Me ollaan nyt tässä sivuttu 15 minuuttia mun elämää, niin olisiko nyt sitten kelkka kääntyy? Mitäs, kuka sinä olet? Seppo Lampela, kirjailija, entinen rap-artisti, eläköitynyt, koska se on nuorten miesten hommia. Se on totta, hyvä. Ja ja Palefasellekin terveisiä, että tuu nyt vittuisi. Kaikkihan sanoi, että sä oot kuin Paleface. Ai minä? Niin, että teillä on niinku sama, mikä tää on, Feng Shui. No vai, okei. Mä en tiedä, mitä sanaa voin käyttää. Kun ei, kun Karvi on mun kaveri kuitenkin. Et siis me ollaan tunnettu kyllä jo yli 10 vuotta, niin me ollaan ihan frendejä, mutta ei, ja toi toki. Jokaisen, siis toi nyt oli vitsi, toi, jokaisen tulee, jos on semmoinen olo, että haluaa tehdä, niin tietenkin saa. Mutta mulle ei enää jäänyt se olo, että mä sain tehdä kaiken siellä Suomi-rapissa, mitä mä loin kuitenkin vittu genren. Mm-hmm. Mä oon kuunnellut Sonnin Taakka-podcastin, siellä on käytettää. Mm. Ja hei Sonnin Taakallekin muuten terveisiä, koska mä tykkään kauhaisesti Bradista, ne on hyviä tyyppejä. Mutta hei, te ootte muuten meidän takana nyt musalistoille, tehkää jotain. Ai tuo podcast vai? Joo, ja Sonnin Taakka meidän takana, ei oo mitään hätää. Niin Julma-Henri ja sun takana. No joo, Julma-Henri ja ystävät, kato, me ollaan otettiin homma haltuun kerralla, tässä on mitään ongelmaa. Joo, mut se on ihan. Ja mitäs sitten? Se, että mä olin pitkäaikaisasunnoton tuossa pikkuvälin 5,5 vuotta ja sit se tietysti leimasi mun elämää aika paljon sitten mielenterveydellisesti ja taloudellisesti ja vaikka miten. Mutta onneksi nyt tilanne on paljon parempi. Olen nykyisin avioliitossa. Emme kutsu häntä Jadan äitipuoleksi, koska Jadalla on ihan oikea äiti. Ja
elämä on hyvää. Koira on tossa ja sitten kirjoitan erilaisia kirjoja elääkseni. Siinä kun mä en tiedä mitä muuta tässä. Eikö se ole sun unelma-ammattikirjailija? On. Vuodet, kun mä olin 9-vuotias, niin mä päätin. Kun mä luin yhden semmoinen, lapset ei tiedä, mutta 80-luvulla tuli semmoinen kirjasarja kuin Morgan Cain. Se kertoi semmoisesta liittovaltion sheriffistä, revolverisankarista ja sen seikkailuja mä luin, niin mua jännitti välillä ja pelotti niin paljon, kun mä luin sitä, niin että mä mietin, että mikä tää taikatemppu on, että miten noin voi tehdä, ja mä olin 9, niin mä päätin jo silloin, että mun unelma-ammatti on kirjailija ja nyt mä saan toteuttaa sitä ja sehän on ihan uskomaton etuoikeus. Mut sulla on se, ja musta tuntuu, että sen mä oon kanssa saanut sulta jotenkin, että uskoa vaan vähän siihen, mitä tekee ja ei niinku mieti vaikka, esim. Tossakin, niin en mä tiedä, mietit sä, kun sä aloit vaikka tekee räppiä tai, no kirja, sulla oli hyvä niinku pohja siihen, että kun sä aloit kirjoittaa, mutta esim. Kun sä aloit tekee räppiä, niin et sä voinut tietää, että teet sä tuleeko siitä mitään. En, ja puhutaan, jos toi salaliittoteoria, tää nyt on varmaan Wikipediassakin tää homma, mutta se, että se mun ensimmäinen levy, joka on kohta 20 vuotta vanha, niin sehän piti tehdä 50 poltetun CD:n painos. Muistatko, kun, mä en tiedä muistatko, kun nuo isommat muksut poltti munkaan niitä CD:tä. Mä muistan vaan, että mä oon paketoinut niitä. Joo, me ollaan paketoitu, niin se piti olla 50 CD:n kappale. Painos vaan, että mä myin ne frendeille, niin siksi se oli kuitenkin, ja se oli tosi raflaava. Mut sit se pamahtikin listoille, että kun henkilö, joka ei ole Itä-Helsingistä on kuunnellut sen, niin se ei pysty käsittämään, mitä vittua toi jättää. Niin se on vähän, joo, kyllä mä ymmärrän, ja sit Hertsikas mä muistan, että oli semmonen pikku haippi päällä sitten. Että aina kun vaikka koulu meni, niin joku kaveri vanhempi saattoi sanoa, että hei, että mä katsoin sun isää tänään telkkarista. Te teitte jotain ohjelmaa yhdessä vaiheessa? Joo, mulla on ollut oma TV-ohjelma, kyllä. Niin, ja mä muistan, kun mä olin joskus sun mukana siellä kerran tyyppi. On ollut. Lotta Backlundikaa tehtiin sitä silloin. Niin B-studio, Nelosen uutistoimituksessa, niin sä oot ollut siellä kerran. Joo, ja nyt joku kiroo mut, joka on ollut siellä töissä. Koska muistan, kun katsoin mun lempiohjelmaa silloin, mikä tää on, tietokoneelta, että mä olisin, että nyt alkaa olla vähän nälkää, mutta mä olin tosi pieni, eikö ollut? Oli. Niin sitten menin vaan rauhallisesti sinne taukohuoneeseen ja söin jonkun lounaa. Pokkan. Joo, ja sitten oli, mä muistan koko ajan, joku on syönyt mun lounaa, kaikki ei kukaan sitä, että täällä on kaikki ollut töissä ja tehnyt. Mä olin ihan paineessa, että nyt tuli lähtö, että mä jäin kiinni. Tähän päivään asti mä oon pitänyt tämän mun sisään. Itsellä. Nyt voi uskaltaa kertoa. Okei, ehkä ne antaa sulle anteeksi. Siellä on joku voinut olla silleen, että ai jumala, että mun lounas meni. Mä oon ollut. Jos lapsi tarvii ruokaa, niin lapsi saa ruokaa. Ei siis sen kummempaa. Ja tää on nyt enemmänkin kans tää podcast, kun me puhuttiin, että mistä tää niinku lähti ja miksi mä teen tätä vaikka sunkaa. Niin meillä ei ollut pitkä aikaa projektia. Meillä oli ennen projekteja. Aina. Me tehtiin aina jotain niinku projekteja. Niin, ja tänä päivän, kun mä vaikka katon jotain, mitä me ollaan tehty, kun mä olin alle 10, niin mä niinku oon se, että vähän siistiä, että me tehtiin toi silloin. Ja nyt mä katon sitä. Aivan. Niin sitten tästä mä haluaisin vähän niinku samanlaisen. Vaan että tästä tulee hyvä projekti. Meillä jää joku yhteinen projekti. Kyllä. Ja ehkä me saadaan kuulijoita, katsotaan. Jos joku muu paitsi mun äiti tai mummi kuuntelee tätä, niin silloin me ollaan jo pitkällä. Nyt tuli lähetys. Lähetys tuli ja rouva Lampela sieltä pamahti kehiin, mutta hän nyt antaa meidän varmaan suorittaa tässä ihan kaikessa rauhassa. Nyt kun sä niitä valtiotieteitä duunailet siinä, niin mitkä sitten sun tulevaisuuden suunnitelmat? Miten sä näet sun elämän, minkälaiseksi se muodostuu? Mulla on
niin kuin aika vahva visio siitä, mitä mä haluun. Ja monet on sanonut, että mä oon etuoikeutettu jopa, kun mä tiedän niin tarkkaan, että mitä mä haluun tehdä. Mut kyllä mulla on ollut siitä asti, kun mä oon ekalla lukion psykologian tunnilla, niin mä ajattelen, että musta tulee psykoterapeutti. Vitu hyvä, sit mäkin paranen. No kun mulla on niin paljon nyt jonossa asiakkaita, että se on aina kun mä sanon tämän jutun. Niin sitten kirjoitin ihan hyvät arvosanat, kun valmistuin lukiosta. Mitkäs tuli muuten ihan? Saan ne sanoa ääneen. Mulla on, no mä en nyt ala tässä podcast, mä oon kirjoittanut e-paperit ja sit mä teen kaksoistutkinnon, niin sit toisesta. No, siis 4.8. keskiarvolla ja vitonen on siis täysi, että... Ai mä ajattelin, että kymppi on täysi, että siinä on ollut niin vähän ollut leveillä. Sille ei leveillä. Nyt ei leveillä, vaan sit menin papereilla tonne Helsingin yliopistoon ja nytten samalla mä sitten luen psykologian pääsykokeisiin ja katsotaan, mitä käy. Valmennuskurssi on ostettu. Mutta niin se on mun tavoite ja ehkä kans se, että niin kuin kokonaisuudessaan semmoinen abstraktimpi tavoite on saada semmoisia ihmisiä takas yhteiskunnan turvaverkkoon, jotka on tippunut sieltä. Ymmärrän. Olenhan itse työskennellyt vankiloissa ja koevapausihmisten kanssa ja YKP-tyyppien kanssa, että tiedän, olen tehnyt samaa. Musta tuntuu, että se on vähän... Meillähän on, kun toi on niinku yhteiskuntatiedettä, niin säkin oot tosi semmonen, että sä tykkäät ottaa kantaa yhteiskunnallisiin asioihin ja puhua niistä, spekuloida, auttaa. Niin meillä on semmoset kyllä sama. Geenit. Ja mehän ollaan kriminaalihuollossa hengailtu. Kriminaalihuollon tukisäätiöltä tuttu Jadakin on siellä hengannut niiden vankien seassa. Joo, mä kerran heräsin, Kalle oli jättänyt, kattokaa tätä tyttöä, mä vaan heräsin noin, joo sun iskäs lähti, sä pystyt, me katsotaan sun perään. Aivan, alright. Eikö se kattonut sun perään? Katto. Ja nykyään mä aina mietin sitä, kun mä menen sörkän ohi, niin mä mietin vaan, että tuolta saa, oliko se torstaisin kakkua? Torstaisin kakkua. Se jäi mun mieleen. Kyllä. Mä muista, voi hitto, kun mä muistaisin sen leipomo, joka lähetti sinne aina kakkuja. Niin, vitsit. Sitä mä muistan, kun sanoit sen silloin. Mutta kiitos kakuista kuitenkin sille leipomolle. Aivan mahtavia. Aivan mahtavia. Mä otetaan selvää toi, mutta nyt ei tuu mieleen, että mikäs kakkufirma se nyt oli, mutta hienoja kakkujahan sinne tuli. Jep. Ja hei, sano vaan tässä, ihan voi varmaan sanoakin rouvallekin, että kerrohan toi nyt toi sun äskeinen, minkä sä esittelit mulle se tekoälyjuttu. Joo siis, tässä on nytten tämmönen... Kato, mä sanon kuulijoille vaan, että... Minä en omista älypuhelinta. Mä en käytä internetistä juuri mitään muuta kuin Wikipediaa. Joo, me voidaan tehdä niin kuin jotain testejä. Tiedätkö, mikä on TikTok? Se on kai se joku somejuttu. Joo, somealusta. Tiedätkö, kuka on vaikka Lauri Haab? En. Okei. Okay. Ei niin. Kuunteleksä mitään podcastia? En. Joo, niin tää on niinku te ymmärrätte nyt mikä on lähtötilanne. Lähtötilanne on se, että mä en käytä internetti juurikaan muuhun kuin kirjalliseen tiedon hankintaan ja se on mulle ihan ok. Ja sit kun mä kerron jotain, niin Kalle on se, mitä? Just mitä tälle voi tehdä? Mut kerro toi kovin juttu, kun et rouvakin kuulee. Että tämmönen ChatGPT, että äsken me laitettiin sinne, että kirjoita runo, mistä? Huumeongelmasta. Sä laitat sinne, jumalauta, kirjoitat sinne, että kirjoita runo huumeongelmasta, niin se tekoäly kirjoittaa sulle runon huumeongelmasta. Mm-hmm. Ja siellä... Ei vittu, mitään järkeä enää. Nyt sit pitää päästä sit ChatGPT:stä yli. Mut sitähän voi oikeesti hyödyntää aika hyvin kaikkea. Niin, kuulemma jotain esseitäkin. Hei! Et nyt heitä mua rekaalle, mun akateeminen ura. Rekanalle vaan suoraan. Sieltä voi saada apuja ja sitä voi hyödyntää, mutta ei voi käyttää tollasiin, et ne tekee sun esseet. Ei kun ihan uskomaton, kun mä oon ite ihan ulkona eikä mulla ole mitään tarvettakaan, että mä oon tiettyä sukupolvea ja se on mulle ihan ok. Mutta on kyllä maailmaan ihmeellinen paikka. Noin nyt tietysti voi nähdä aina uhkanakin joku tekoäly. Et mä oon mun Terminaattor-elokuvat kyllä kattonut.
Eikö se ollut näin, että vuonna 1997 tekoäly tuli tietoiseksi itsestään ja alkoi maailmansota Terminator 2, Arnold Schwarzenegger? Meidän pitäisi joskus tehdä semmonen, tiedätkö mikä tämän, mä ajattelin, mikä tämän nimi olisi aluksi ollut? No? Ladan matkassa. Me oltais ostettu Lada ja me oltais matkusteltu ja sit me oltais No kun se on kopio vielä, kato kun toi Tyrni Heinonen, terveisiä paljon. Koko ajan vaan totta kai mä laitan terveisiä hyville ihmisille. Niin. Tyrni Heinonen, entinen sekakäyttäjä, joka alkoi sit skarppas. Jotenkin tyrnimehua. Tätä ysiä, jota on joka vitun mielestä. Joo, no kun mä tiedän, kun yhtäkkiä mulla tuli Instagramiin sä ja Tyrnimehu joku podcasti. Kyllä. Mä olin se, että on mahtava... Tyrni Talks oli se. Mä olin se, että on mahtava konsepti. Eiku ihan mahtava tyyppi, mutta siis tolleen niinku hienoa nähdä, että kun niin usein kuulee vaan surullisia tarinoita, miten joku ihminen on menehtynyt ja niinku kaikkea paskaa, niin on todella palkitsevaa välillä kuulla, että joku muu on niin kuin tehnyt. Että sehän, niin silloin kato Lada, oranssi Lada, minkä takakontissa se myi sitä tyrnimehua ennen kuin se sai omat tilat, sun omat firmat. Niin me ei voida ottaa Ladaa, kun se on Tyrni Heinosen idea. Sä oot, mun nimimerkki on Lada. Muistatko kutsua mua Lädelämpelä. On se Lädelämpelä. Hieno venäläinen auto. Voi saatana. Siis mä voin sanoa, että se kiteyttää hyvin mun lapsuuden, kun mä sanoin sulle joskus, että lohdutin sua, sä olit surullinen. Sitten mä sanoin, että isi, ei hätää, ainakaan me ei olla... Ainakaan me ei olla kyttiksellä. Ai niin, kun mä jätin sinne vitu Kemiin silloin ja sä sanoit silloin Kemin asemaan, mulla on jätesäkis meidän kaikki kamat ja me oltiin Kemin asemalla vailla mitään reissua mihinkään, me ei päästy sieltä mihinkään, niin sit sä vaan sanot, että ei hätäisi, eihän me olla ainakaan kyttiksellä. Pete Koolle terveisiä. Pete Koolle, kevyet mullat. Kyllä, respect. Ja se on edelleen, onks me edelleen, minkä mä tein Petelle, tää muovailuvaha? Valitettavasti ei, jos se... No, se oli, mut mähän siis... Mulla ja Petellä meillä oli heti bondi. Kyllä oli. Ja Pete järjesti Jadalle tuo Hard Rock Cafessa vale syntymäpäivät. Jada oli pieni, niin Pete järjesti vale syntymäpäivät. Eli siellä koko asiakkaat laulu siellä. Asiakkaat ja henkilökunta. Ne tähtisade kaikki, ja... Joo, tähtisadetikkoa ja kipollinen kirsikoita ja vaikka mitä ilmapalloja, kun Pete päätti, että Jadalla on muuten nyt synttärit, vaikka ne oli vasta puolen vuoden päästä. Mulla oli paha mieli, niin... Niin, aivan. Niin. Ei ollut enää paha mieli, koska silloin kun sä tulit sieltä taksista ulos, kun Pete jäi Jadan kanssa silloin, se jäi silloin Jadan kanssa, kun mä lähdin ottaa pienet päiväunet, alkoi isi vähän väsyttää, niin mä otin päiväunet, niin Pete jäi Jadan kanssa ja sitten se lähetti Jadan taksilla kotiin ja sitten kun se tuli sieltä siitä sokerihumalassa ja huusi, että mulla oli täynnä jotain, se oli jostain painajia. Ilmapallot ja kaikki helvetin jutut siinä, että ei saata. Se oli niin hauska, siis toi on yksi asia, minkä mä tuun muistamaan mun loppuelämän. Ja vielä se, mä olin siis tässäkin joku 10. Joo, sä olit tosi pieni. No mullahan on ollut tällaisia, tästä puhuin kans Mikonkaa, että mulla on joku outo kiintymys. Pyhimyksen, tuntuu ne odot, sanon noin. No niin, mut kun eihän kukaan niin, tiedä, Mikko on että... maailma täynnä. Mä unohdan kukaan, että me edes nauhoitetaan tätä. Ei se mitään, niin kuuluu. Se on hyvä. Mitä helpottiin, mulla katkesi ajatus. Et sä oot Mikolle sanonut aina, että... En mä muista enää. Ton takia mä oisin keskentää, kun mä oon dementia. Ei sun vielä voi olla dementia. Sä oot herroilla 20. Ei, sitä, että mulla on tämmönen esim. Tarhatäti Saila. Saila, muistan. Niin mä käyn moikkaa sitä. Terveisiä Saila. Ja Saila ehkä ei kuuntele tätä. En mä tiedä, mut terveisiä Sailalle. Me nähtiin Sailan kanssa katoa. Joo, sehän oli teidän kaikkien tarhatäti. Joo, niin sen takia mulla on jäänyt, me puhuttiin tästä, että mulla on jäänyt siihen semmonen, että mä aina joskus on vahin, mitä Sailalle kuuluu, ja mä kävelen vanhan tarhan pihaan, ja mä menen juttelemaan Sailalle.
mä mietin, että sopramassa, että mä en tiennyt mihin mä ryhdyn, kun mä olin, koska tää tulee vielä 20 vuoden päälle. Mene nyt jo pois. joo. Sitten mä sanoin just, puhuin tästä Mikonkaan, että mulla on siihen se sama. Semmonen, että mä oon muodostanut jo. Niin on, mutta tehän olette kans, mä en tiedä, sulla on tietty energia semmonen, että tosi monet tyypit tykkää susta. Niin Pyhimyshän otti sut silloin ihan... Pyhimyksen ensimmäisellä levyllä Prinsessa biisi, niin Jada laulaa siinä ja se oli 5. Siis mua sanotaan aina, että mä oon himmymin Robin, koska kun on Robin Sparkles siinä, että silloin kaikki se on tehnyt jonkun teiniuran ja näin, niin silloin kun minä ja Veikka alettiin seurustelee, niin Veikka aina oli sille löysi jonkun YouTubesta jonkun, oot sä tässä? Mä vaan, no, et mun synkkä salaisuus. Et kaikki... No sä oot Paranoid-levylläkin ollut, et nyt kiinnostaa erittäin kovaa vaan se, että jos Pyhimys, jos sillä olisi kiveksiä tehdä se Paranoid 2, niin mä voisin tehdä sen. Nyt oikein, tästä nyt jotkut, jotka kuuntelevat, jotka tai UG Suomi-refaneja on sille, joo, Paranoid 2, mutta eikö kaikkea pitäisi nyt vaan eläköityä tässä porukassa? Mä oon jo, mutta niin. Siis musan teko, kyllä mä tuottaa saan, että mikäli jätkä haluaa vielä, mutta siis jos toi, se puhui mulle Pyhimys pari vuotta sitten siitä Paranoid 2, se sanoi, että mä en uskalla, että nykypäivän asenneilmasto on sellainen, että ei uskalla. Niin, ei nykyään oikeesti. Esim. Mua pelottaa tää. Mä oon silleen, oikeesti, sä et tiedä, kun sä et niinku seuraa, mut kun oikeesti on silleen, että ei oikeesti tiedä, mistä sut niinku tänä päivänä viedään, niinku mikä tälleen laitetaan vastuuseen, niinku, en tiedä. Joo, ei siis, pitää nyt sanoa vaan tähän nauhalle, että mun mielestä Suomen valtion korkein arvo on sanan ja mielipiteen ja ajattelun vapaus. Mm. Et niin pitkään kuin meillä on se, niin meillä ei ole mitään hätää. Ja kun se jengi saa sanoa, niin siis se on, sananvapaus on mulle sama kuin liikkumisen vapaus. Eli meillä on joka miehen oikeus kulkea Suomessa vapaasti, mutta se ei tarkoita, että sä kävelet muita päin. Mm. Sananvapaus toimii samalla tavalla. Sä saat ilmaista oman näkemyksesi, mutta älä kävele muita päin. Nimenomaan. Ja mitä mieltä sä oot tästä, kun usein vaikka just ihmiset, jotka tekee musiikki, on tämmönen alter ego ja sä teet niinku musiikki silleen, että sulla on joku ulkopuolinen hahmo, kenestä sä vaikka kerrot. Niin esim. Nykyään on ollut paljon semmoista, että sit siitä ollaan silleen, hei, että toi vaikka sanoi, että poltetaan talo, niin nyt toi haluu polttaa talon. Tiedätkö sä, että sut niinku se taide ja sen tekijä, niin niitä ei eroteta oikein enää. Mulla on kokemusta alalta. Niin. Mutta mullahan oli alter ego Steen 1 ja nimi otettu poliisimurhaajalta, niin kyllähän se nyt pitää vaan sanoa, olen saanut tämän monessa yhteydessä, mutta tämä ei haittaa sanoa kertaakaan uudestaan. Niin, eräs tyttö otti mua silloin, kun mä olin suosioni huipulla. Niin eräs tyttö lähetti mulle emailia ja se tyttö oli sen Sten Kristensenin murhaaman poliisin tytär. Että haluatko kertoa minullekin, miksi olet niin iloinen, että isäni kuoli. Meni muuten meikäläinen meni hiljaiseksi, mä sanoin. Mä kirjoitin anteeksi pyynnön, enkä ole koskaan sitä biisiä, sitä 100% vihaa ja väkivaltaa sen jälkeen esittänyt livenä. Mm. Ja just tää, niin kuin me puhuttiin vähän aikaa sitten, että jos tekee jotain, joku tulee sanoa, hei, tää ei oo ok, tää loukkaa mua, niin miksi esim. Toi, mieti, niin kuin, toikaan ei ole varmasti sulle niin tärkeä, että sä vedät sitä biisiä, kuin se, että joku saa mielenrauhan ja että sä et loukkaa ketään niin kuin tollasella asialla. Niin just se, kun puhuttiin jostain sanoista, että mitä vaikka käyttää ihmiset, että onko vaikka sukupuolipronominit tai muuta, niin miksi on niin vaikeeta, jos joku sanoo, hei, mua loukkaa tää, olla käyttämättä jotain sanaa? Sanat on luoteja. Ne on vielä niinku
Asalle terveisiä avainta lainatakseni. Vitut luodeista, jos sanat pystyy tappaa. Ne sanat on luoteja, niillä voi tehdä paljon suurempaa vahinkoa. Mut sen takia just jos joku sanoo, että hei, että tää ei oo mulle ok. Ja... Joo, mut sitten tää on taas tämmönen terveisiä vuodesta 76. Nykyään kaikki loukkaa joku. Eli täytyy pitää se oma selkäranka. Eli se, että en mä oo ikinä täällä kyllä kaikkia syntynyt miellyttämään. Ja sit mun mielipiteet, mä koen, että mä oon humaani ihminen, hyvä tyyppi, joka tekee, on tehnyt tärkeää työtä, nuorisotyötä ja vielä rankinta nuorisotyötä, mitä ikinä voi tehdä. Niin mulla on hyvä sydän, mutta se, että mä en myöskään jaksa sitä, että aina joku loukkaantuu. Nyt se on niin helppoa mennä kirjoittaa tonne aina jonnekin someen tai minne tahansa julkisesti internettiin, mikä on muuten ihan näin vanhana miehenä, niin voi sanoa, että onhan toi internet aika hieno keksintö, kunpa ihmiset osais käyttää sitä oikein. Mm-hmm. Käyttäkää sitä vitu Wikipediaa, älkääkä väittäkö mulle, että maapallo on litteä. Niin. Niinhän sä oot puhunut, että on paljon vertaisarvioitua tietoa, jota saa käyttää. Se on täynnä vertaisarvioituja tutkimuksia, joita voi käyttää niin, että kun toi elämystodellisuus on just se mun mielestä tämän niin kuin ehkä anteeksi teidän sukupolven ongelma on se elämystodellisuus, että valitaan miellyttävin totuus sen oikean totuuden sijasta. Mm. Että tämä miellyttää mua eniten, tämä sopii mulle parhaiten, mutta se ei välttämättä ole jumalauta totuus. Mun tuli mieleen tosta, kun sanoit, että sä et koskaan ole semmonen, että sä haluat miellyttää kaikkia. Niin, tai sille miten se, mä en niinku vaan saa sellaista asennetta. Mulla on niin, sä tiedät, mähän oon pelokas ihminen. Mähän pelkään melkein kaikkea, mä pelkään pimeää. Joo, mutta sä oot selvinnyt kaikesta. Niin, mutta mä pelkään silti. Siis mä oon... Ei pelossa ole mitään, ei siinä ole mitään vikaa. Kuuluukin pelottaa, se on terve tunne. Joo. Mutta siis... se, että ei anna sen estää. On se juttu. No kun mä just yritän yleensä, että jos tulee se, että hei tää pelottaa. Esimerkiksi tää, kyllä tää niinku oli ajatuksena pelottava. Niin sit mä mietin, että silloin se, tai silleen, tietty ei pidä tehdä mitään ihan niinku äärettömän tyhmää. Mutta jos se olisi tämmönen niistä asia. Niistä tulee näpeille tyhmistä teosta. Niin, mutta jos se on joku vaikka tämmönen, niin sitten mulla tulee vähän semmoinen, että mun on pakko mennä sitä pelkoa kohti. Kyllä, koska se kohtaamaan sen pelon. Niin. Kyllä, kyllä. Mä tunnen, mitä sä sanot. Niin. Mut sä oot niin semmonen, että sä oot aina ollut vaan silleen, että sä vaan niinku teet jotain ja sä vaan uskot siihen ja ihan sama, mitä joku sanoo. Onko se semmonen? Tuntuuko susta, että sua ei kiinnosta, mitä joku sanoo? Ei, ei. Rohkeus ei ole pelon puuttumista. Rohkeus on sitä, että pelkää, mutta toimii siitä huolimatta. Mm. Se on ihan, se on aika simppeli juttu. Että... Haittaako sua, jos joku... Esimerkiksi nyt, jos tähän tulee surkeita kommentteja, niin, niin ootko sä silleen, että sua haittaa se tipan vertaa, vai eikö sä oikeassa ei tunne mitään? Miten mä voin lukea ne surkeat kommentit, kun mulla ei ole älypuhelinta? Niin sä jätät mut yksin. Mä jätän sut yksin. Ei, mä annan tää jollekin toiselle. Tän jälkeen tää Julma Henrin käsissä sit tää koko. Julma Henri varmaan julkaisee tän. Jep. Mut joo, siis ei siis, ja mä luulen, että kun... Puhutaan nyt sukupolvieroista ja mä luulen, että tää on ikäkausi juttu ihan oikeesti, niin mä oon 90-luvun nuori ja sitten kaikille lapsille tiedokset, 90-luvun tapeltiin siis paljon. Säkin oot joskus tuolla baarin tappeluissa varmaan ollut mukana. Joo, olen antanut turpaa, olen saanut turpaa. Ja mä en sano, että se on oikein. Mä en todellakaan sano, mutta se oli sitä aikaa tavallaan, milloin vielä katsottiin, että mistä mies tai nainen on tehty. Niin, mä en tiedä, kun nykyään
ihmiset on vähän eriytynyt ton varsinkin somen kautta niin, että ne on vähän omissa nurkissaan ja räksyttää niin sanotusti mun mielestä puskista sen sijaan, että sanotaan kasvokkain. Niin siinä oli siinä ajassa, vaikka se oli traumaattista ja ikävää, niin siinä oli se etu, että silloin näki, mihin miehestä on. Ja sä sanoit, että tai sille mulla on kans vähän niinku se, että mä joskus jopa voin arvostaa sitä, jos joku tulee sanoa jotain, että päin naamaa. Että hei, vaikka se olisi kritiikkiä tai joku, mitä mä en haluaisi kuulla, mutta siinä sä oot silleen, hei kiitti, että sulla on... Aivan, katso silmiin ja sano, mitä mieltä oot, ja sitten jatketaan siitä. Jep, ja sähän sanoit, että joskus joku oli tullut kadulla, melkein ladannut sua turpaan, kun sä olit tehnyt Hipaisu ikuisuutta. Joo. Tota albumin. Joo. Haluatko kertoa? Ei siinä sen kummempaa. Mä itse asiassa tapasin miehen myöhemmin, me ollaan ihan sovussa. Niin, mutta joo, se oli semmoinen, että Hipaisu ikuisuutta oli siis Jonne Kytö-niminen musiikkiopiskelija oli silloin meidän studiolla työharjoittelussa ja mun piti keksiä sille homma, että niin kun tehdään jotain, niin mä päätin, että sävelletään ja sanotetaan levy ja hän tekee tavallaan sen. Niin sit tuli Hipaisu ikuisuutta ja me tehtiin joukkorahoituksella se niin, että kun siitä, eikö siitäkin tullut joku? Tulihan siitä, joo. Koko aika. Koko ajan jotain. Joo, siitähän tuli kans sanomista. Siitä tuli Kytät ja verottaja otti yhteyttä, että et sä noin voi tehdä, mutta mähän just tein. Ja sitten meille tuli se sopimus, ja sä itekin tajusit sen, että se on paras, sä aina soitat mulle ja varmistat, että mitä sä aiot tehdä. Ja sit kun mä approvaan sen, sä olit silleen, okei, tämä on hyvä. Joo, ja jumala, tääkin sä oot ollut 10 silloin, kun mä oon kysynyt jo sun mielipidettä. Joo, mä aina. Joo, se on tämmönen. Isi, ei. Ei, tämä isi. Ei ole hyvä. Ei ole hyvä tämä. Ei ole hyvä tämä nyt. Aina, joo, se on kyllä. Se on hauskaa, kun mä oon oikeesti ollut, mä oon vieläkin ehkä vähän semmonen, että kun mä lopetin tuon mun viimeisessä työpaikassa työt, niin mun esimies sanoi, että Jada, sä oot vanhin 20-vuotias, kenet mä oon koskaan tavannut. Joo, mutta sä oot joutunut sitten, ehkä tulevissa jaksossa pureudutaan tarkemmin kaikkeen, mutta sä oot joutunut kasvaa todella paljon. Ja sitten vielä sanon tän ihan nauhaa varten ja pöytäkirjaa varten, että sä oot lojaalein ihminen, ketä mulla on ollut. Kiitos kauheasti. Vaikka sä oot ollut niin pieni, niin sä oot ollut aina mulle loputtoman lojaali. Ja se on ominaisuus ihmiseksi, mitä ei voi arvostaa liikaa. Koska kukaan meistä ei ole täydellinen. Niin. Kaikissa meissä on niinku vikoja ja kaiken näköisiä huonoja puolia ja huonoja päiviä, mutta sitten semmoinen yleisuskollisuus, lojaalius ja toisen puolesta seisominen, se on suuri arvo. Kiitos. Tässä ihan herkistyy. Mutta siis mulla on silleen, että mä arvostan sitä kyllä muissakin ihmisissä, että sä sanot ne ikävät asiat mulle päin naamaa ja sit kun mä en oo siellä, sä puhut musta niin kuin silleen hyvää. Että just semmonen, ehkä just semmonen, että ei, mulla on se, että ei yritä miellyttää silleen, että sä sanot vaan mitä joku haluaa kuulla, että joku tykkäis susta. Kyllä. Kunhan sä et niinku loukkaa ketään, mutta jos esim. Kysytään, että hei tykkäät sä tästä mun uudesta biisistä, niin sä voit antaa sille rakentavaa kritiikkiä, jos sulla on, no tietenkään sä katot mua silleen, että jos mä oisin antanut sun biiselle jotain rakentavaa kritiikkiä, sä ois tossa silleen ulos. Ei, kun no, mä vaan olen niin paljon vanhempi, ei siinä ole sen kummempaa. Et kyllä mä oon itse ollut niissä tilanteissa, kun mä olin joskus aikoinaan, olin ehkä menestynytkin rap-artisti, niin mä aina sitten joku halusi keikan jälkeen soittaa omia biisejä mulle ja pyytää rehellisen mielipiteen. Ja kun mä annon sen rehellisen mielipiteen, niin sanoin, että vittu, sä oot kalli ihan kusipää. Ei, kun se oli täysin rehellinen mielipide. Mm. Niin niinku just tätä, ei tarvitse sitä, paitsi jos sä oot miellyttävä ihminen silleen, kun sä heräät aamulla, harjaat sun hampaat
ja elät sun elämää ja sä oot miellyttävä ihminen, niin sinä olet. Sun ei tarvii alkaa laittamaan, tai siis sehän on se premissi silleen, että mä oon ihan hirveä mulkku, mutta mä teeskentelen miellyttävää nyt, että toi tykkäis musta. Niin mikä pointti siinä on? Mm. Joo, ja siis mä muistan, kun mä joskus, mulla oli 5 vuotta sitten joku tämmönen teinitytön kriisi, ja mä soitin sulle itkukurkussa, että isi, mä en tiedä, että onko mä hyvä ihminen. Että mua niinku pelottaa se. Ja sit sä sanoit, että toi on sulle se vastaus. Että jos sä hetkenkin mietit... Jos sä mietit sitä, niin silloin sä olet. Jep. Ja se oli semmoinen, mikä mä vieläkin muistan, että se on hyvin sanottu. Ja mä sanon sitä usein, jos joku miettii sitä tai puhuu mulle siitä. Niin, ja mä muutenkin, tätä mä toitutan monille, jotka vaikka tulee se, hei mä oon tehnyt jotain, jonkun virheen tai jotain. Niin mä sanon aina, että se, että sä oot tehnyt jonkun virheen, se ei kerro susta vielä mitään, vaan se, mitä sä teet sen jälkeen. Ihmistä ei määritellä sen pahimman teon mukaan, koska muuten me kaikki oltais kusessa. Jees. Sulla on aina tämmösiä, mitä nää on, hyviä guote, ei susta pitäis tehdä semmonen. Muistatko sä annoit mulle... Olenko minä meemi? Olet sä meemi. Muistatko sä annoit mulle sen pikkukirjaa ja siellä luki, että hymyilen, koska olet tyttäreni, ja nauran, koska et voi tehdä sille mitään. Kyllä. Se oli paras. Muista. Ja sä laitoit itse asiassa yhteen isänpäiväkorttiin siitä sen lainauksen. Mm. Ja muistat se, fossiiliitto on parempi hengaan. On aina hengannut ja tulee aina hengaan. En. Ja sit mulla tuli mieleen vaan siitä, kun mietin noita meidän yhteisiä projekteja. Kun multa joskus kysyttiin, että mitä sä haluut vaikka, kun sä teet tämän projektin. Niin silloin kerran muista mä pyysin Adidaksen Originals-kengät, kun tehtiin tätä viimeistä niin kuin, tätä keikkaa, kun Pyhimys lopetti sen soolouran. Joo. Me tehtiin tällaista musavideoa. Faruk Nazer otti mun äiti yhteyttä. Niin oli tää, joka teki Pyhimyksestä sen cover tavallaan. Joo, just me tehtiin se uudestaan. Niin tota, terveisiä myös sinne. Ja... niin silloin mä muistan kaikista asioista, mitä mä pyysin, niin mä pyysin Adidas Originalsin pinkit lenkkarit. Ja Jada toi mulle tota joululahjaksi Addun superstarit. Ne on vieläkin tuolla. Pitää ne olla superstarit. Ne alkaa olla vähän jo vanhentuneet, mutta käytössä edelleen. Ehkä pukki tuo sitten. Hei, milloin tota Jada kuppi tulee? Mä haluan Jada kuppin. Ei nyt tää alkaa. Tää on hyvä, että tää loppuu ihan just niin, me ei pysty käydä tätä keskusta. Niin kuin Kalella oli siis, oliko semmoinen, että mä olin teettänyt? Sä olit teettänyt semmosen kupin, missä on lasten kuvat ja siinä lukee Best Dad Ever. Ja sit Unicorn. Siinä kyllä, oli. Siinä oli yksisarvinen ja sitten siinä oli Best Dad Ever ja se oli mun lempikuppi. Mutta sitten kävi semmonen moka, että rouvahan potkasi sen sirpaleiksi. Mä oon liimannut. Rouva! Vaan aggressio tuli. Ei, se oli puhdas vahinko. Ei varmasti ole rouva laittanut tota, tahallaan sitä rikki. Niin, mutta mä liimasin sen pikaliimalla, ostin pikaliimaa ja liimasin sen tonne kasaan, mutta se, siitä ei enää kahvia viitti juoda, niin nyt Jadan pitäisi tuoda mulle uusi kuppi. No mä tuon, missä on tää taikapapu? Taikapapu. Onko se jo... Valitettavasti kuoli. Jada toi mulle myös semmosen taikapapun. Mistä sä muuten toit sen? Mä en muista. Mä muistan, että se oli sellaista tölkissä. Joo, mä avattiin se tölkki ja se kasvoi ja mä olin ihan iloinen, että se kasvoi, mutta sitten se otti ja kuoli. Se niin kuin, mä luulen, että sen elinaika ei muutenkaan niin kuin sille määritelmällisesti ole niin pitkä, että... Niin, taikapapu. Kyllä. On hyvä. Ja sit mä oon tehnyt kans tota, isälle, mä sanon se usein Kaleksi, jos mä kerron jotain tarinaa vaikka, niin tää tuntuu oudolta sanoa nyt, että isä. Mutta mä oon tehnyt sulle semmoisen suolakiven, joka on siinä. Se on tuolla. Suolakivi on hyllyssä. Mä oon nuoleskelemaan. Ei. Suolakivi on vahvasti tallessa. Se ei ole mennyt mihinkään. Sekin on niin. Kuka tekee omalle isälle suolakivi? No kun sä tykkäsit hevosista. Eikö se ollut silleen, että kun se hevoset vetää sitä suolakiveä, niin... Sulla on joku hevosjuttu silloin, niin... Mulla on pienen muutenkin ihan ihmehommia, oikeesti ihmehommia. Joskus tota, isä teki noita lettuja. Tää on legendaarinen. Anna mä kerron, kun... Siis mä tein lettuja ja Jada oli 4. Ja mä kysyin, että
ihan pieni tyttö, se katteli jotain piirrettyä ja mä kysyin, että monta lettua sinä syöt? Niin se vastasi, että 10. Se oli suurin luku, minkä se ties. Eli se olisi voinut sanoa 100 000 000 000, mutta se ei osannut pidempään vielä siinä iässä kuin 10, joten 10. En muuten tehnyt 10. Se yksi riitti. Mutta nykyään mä sanoisin vielä edelleen 10. 10. Se on aina 10. Monta sä haluat? 10. Saman tien. Mitä? Ei saakeli. Se on kyllä oikeasti hyvä. Muutenkin mulla on sellaisia hävyttömiä juttuja ollut. Semmosia niinku, että ei ollut mitään sellaista. Silloin kun kuvattiin Paranoidin musavideoa, niin kysyin ihan pokkana. Oltiin tuolla Miko Pyhimyksen äidillä. Heseen. Eikö se vienyt Heseen syömään? Tää on toinen hervoton juttu, sit se Hese. Mut okay. Kun mä tilasin siis kaiken mitä vaan sain. Niin aivan, kaikki joo. Mitä vaan mut voi saada. Toinen, ja mä oon varmistanut, että tää on tapahtunut, koska aluksi mä mietin, tiedätkö sä, että onks tää joku mun niin, valmennusta. Niin kuin lapsuusmuisto on. Niin mä oon varmistanut mun äidiltä, että tää on tapahtunut. Että me oltiin kuvaa Paranoidin musavideo Pyhimyksen äidin kotona. Iso hedelmäkulho, kaikki hedelmiä. Mä kysyin, saako ottaa hedelmän? Saa. Hain repun, kaadan koko hedelmäkulhon reppuun, koska mä otan nää mukaan. Hävytön lapsi oikeesti ollut. Ei ihan loistava. Ja pitää ottaa se, mikä saadaan. Sehän näin se menee. Jos on mahdollisuus, niin silloin se tehdään. Ja Pyhimys on opettanut mut neuvottelemaan palkasta, kun mä muistan, kun se oli siitä Hese-jutusta. Se oli tälleen, mitä sä haluat? Mä sanoin, että mä en tiedä, että sä olet, älä koskaan, että se ei ole tyhmä, joka pyytää, vaan se, on, joka antaa. Ja sitten se opetti sut neuvottelemaan, mä muistan. No, sitten oli pakko saada Hesen koko menu sit siitä. No, ja niin, syötiin yksi minikana ja sit se katsoi mua silleen, oot sä tosissas, että nyt sä vedät ne hampaa. Siinä oli sitten, en tiedä. Mutta ainakin hyviä tarinoita saa. Joo, kyllähän meillä niitä hyviä tarinoita riittää, ettei tää nyt sit niinku on loppumassa. Tämähän vasta alkoi. Ja tää, en mä tiedä, alku oli semmonen pikku jännitys. Pitää se... No se kuuluukin. Siis sehän on... Et... Mut jännittääkö sua esimerkiksi tämmönen? No, kun mä oon niin vanha kettu, että toki tietynlainen, mä tajun, että nauhuri pyörii, mutta kun on saanut sen oman samanaan sisäisen niin kuin olemuksensa. Tämmönen mä oon. Vähän niin kuin palataan 10 minuuttia aiempaan, että tämmönen mä oon. Ja jos joku kokee, että mä en ole hyvä tyyppi, niin olen pahollani itseni ja hänen puolestaan. Mutta siis mä oon niin kauan tehnyt, että se niin kuin on jo rutiini. Asia kaikkeen tottuu. Paitsi... En mä sano sitä. Sano vaan, mitä? En sano. Ei. Tiedätkö, tässä on semmonen pikku tasapainoilu, kun meillä on aina vähän sellainen hervottomia juttuja. Ja sitten... Nyt mä yritän rakentaa itsestäni akateemista naista. Niin tää on tasapainoilua. Ei akateemisuus ja räävittömyys, ne ei sulje toisiaan pois. Niin, se on totta. Ootsä käynyt muuten mensan testissä? En oo käynyt, sä et vie mua sinne. Mä en halua mennä, koska sä voit vittuilla mulle koko loppuelämää. Tai sit sä voit vittuilla mulle koko loppuelämää. Musta tuntuu, mä oon puhunut pitkään, että mullahan ei oo hirveen korkea älykkösosa määrä. Kyllä tunnelet, on. Mutta mä oon vaan tehnyt paljon töitä, että mä pääsen jonnekin. Mut mä en oo niin kuin syntynyt niin kuin mun veli Joa. Niin se on syntynyt silleen, että se osas laskea jotain ihan... Joo, mutta sehän niin on. Se onkin Joa nyt onkin jo... Nero. Se on poikkeuksellisen fiksu. Ja mä oon puhunut pitkään, että jos yhdistäis mut ja Joan, mun niinku päämäärätietoisuus ja Joan älykkösosamäärä, niin se olisi superihminen. Mut mulle ei siinä otunut sitä. Te ootte kaikki superihmisiä. Ei mun, tiedätkö, eikä mä en muista ihmisistä, kun meistä kahdesta tässä haluu puhua, mutta se, että jotain on tehty oikein, että omenat on tippunut kauas puusta niin sanotusti, jos teillä kaikilla kolmella menee elämä niin hyvin ja niin suurella menestyksellä, niin mikäs tässä niinku ollessa? Niin sä sanoit eilen, eikö tois maanantai sun yhdelle kaverille, että tiedätkö sen omena ja puuteorian, niin se ei päde. Ei, se ei toimi. Mutta pitäisikö meidän pistää ensimmäinen jakso purnukkaan? Ensimmäinen jakso taitaa olla purnukassa ja sit
Tämä on Lampelointia, isän ja tyttären podcasti. Käsittelemme erilaisia aiheita, milloin mitäkin haluamme. Ja puhumme sukupolvien välisistä eroista ja ehkä päivän polttavista aiheista, mutta tämä kaikki tulee jäämään nähtäväksi, mutta kaikkiin kysymyksiin tullaan vastaamaan. Joo. Hei hei! Hei hei! No way!